Nuorten suosimat somepalvelut ovat myös tärkeitä työkaluja nuorisotyöntekijöille. Mutta mitä jos somepalvelut ovat kiellettyjä nuorisotyöltä? Meillä oli se Discord-kanava, missä silloin koronan aikaan pidettiin näitä. Meillä oli sielläkin kaiken näköistä visailua sun muuta, mutta siinä tuli sellainen pieni poliisijuttu sitten ja poliisi suositteli, että laitetaan kanava kiinni hetkeksi aikaa. Se on nyt ollut siitä asti sitten kiinni. Syy sulkemiseen olivat kanavalle tulleet uhkaukset, kuten muun muassa räjäyttää paikallinen koulu. Sitten tutkinnan ajaksi jouduttiin sulkemaan se kanava, mutta koska sana leviää nopeasti, niin sinne alkoi tulemaan ihan hirveästi lisää ihmisiä koko ajan, niin sitten poliisin kanssa tultiin siihen tulokseen, että me ei varmaan avata sitä enää. Kankaan päässä oli kyse yhdestä palvelusta, mutta Pohjanmaalla nuorisotyöntekijöiden somekädet ovat laajemminkin sidottuja. Mikä tarkoittaa, että me ei saada, kunta ei saa käyttää esimerkiksi TikTokia, eikä Snapchattia, eikä WhatsAppia. Ja, että, se on, että me ollaan niin nuorisotyössä joutunut niin kiertämään sen sillä tavalla, että meillä on omat somepuhelimet, missä on sitten omat Outlook-sähköpostit ja tämmöiset. Että se on tietysti vaikeuttanut meidän niin kuin sosiaalinen median käyttö arjessamme, kun me ei niin kuin sillä tavalla saada käyttää niitä vapaasti niin kuin työpuhelimella. Ja siitä huolimatta, että ollaan nuorisopuolelta kirjoittanut ja laatinut listat ja yrittänyt motivoida, minkä takia nuorisotyö pitäisi saada käyttää nämä, niin siitä huolimatta niin ei ainakaan vielä olla sillä lailla vapaita. No, miten näin on päässyt käymään? Koska oli tämmöinen tapahtuma, missä kaksi tietokonetta oli myyty Kirpparilla Porissa. Ja ne tietokoneet oli peräisin tuolta Sairaalanmäeltä ja niissä löytyi kaikkien henkilöjen henkilötunnukset. Ja se ei ollut niinku siivottu se kone, se oli niinku varastettu ja jätetty sinne Kirpparille. Ja sen jälkeen niin meillä on tullut sitten panta päälle tyyliin sieltä Traficomilta tosi kovat. Että nyt pitää vaan odottaa, että ehkä nämä käytännöt meillä täällä muuttuu, että me saadaan taas ruveta. Samasta syystä sama sääntö koskee myös Kristiinan kaupungin naapurin Närpiön jobcenterin nuorisotyötä. Ja, vi ska måste ha två skilda telefoner. Så vi ska ha en sommetelefon och en då för vanligt. Så vi får inte ens ha WhatsApp. Nej, vi får inte ha WhatsApp i handen. Så därför blir vi rätt så avskärmade från det här. Så att WhatsApp ska vi gärna kanske använda att när man ska se och just då att det går på nätet. Och att det är gratis, tänker man också, för här är många som inte kanske har råd att ha de här, att de har de här. No, mitkä ovat sitten vaihtoehdot, jos somekädet ovat sidottu? Vanligt text, meddelande. Och ringer mestadels. Träffar dem live. Mm. Men vi diskuterar om sociala medier, att för, minstone jag, som... Att man måste kanske ibland ta hand i diskussionen att fundera vad du sätter ut på sociala medier med tanke på jobbsökningen. Att det är ju första en arbetsgivare gör i dagens läge, Facebook, och så kollar man.